Kauneimmat kukat. Kauneimmat kukat nähdä sain, ne kukat tiedän vain. Ne kukat on jo haalistuneet, mutta muisto elää, eikö vaan. Ne kukat minä sain ja siksi muistan suo nyt ain. Ne kukat kertoo siitä, et muistat minut vain, ihminen. Emme ole täällä kovin kummosia ollenkaan. Jotkut luulee, että ollaan täällä jotain suurta. Ei, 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 ei. Me ollaan pieniä ihmisiä, jotka tarvitsee rakkautta, jotka tarvitsee sitä, että meidät joku joskus vielä huomioi. Siksi muistan sinut niin, muistan kukat kuihtuneet, muistan lämmön, joka eli, muistan hetken, joka sain, kanssas viettää nyt vain elämää. En mä pelkää kohdata nyt täällä muistoa sinusta, sinä kuolit kerran täällä, mutta kukat, kukat kuihtuneetkin jää. Ne nyt muistuttaa mua siitä, miten olit ihminen. Ei muistopuhat kerro, mitä kaikkia me siellä koettiin. Mutta sinä olit siellä, olit aina oikealla tiellä. Olit vastassa, kun tulit. Olit silloinkin, kuin kärsin minäkin. Sinä kärsit, sinä voitit monet kärsimykset näin, mut minä olin yksin, kunnes sinut kohtasin ja silloin sain. Sain mä rakkauden kohdata ja siitä iloita. Ne kukat kuihtuneetkin muistuttaa nyt sinusta. En tahdo koskaan sinun muistoasi unhoittaa. Kun kerran kukat kuihtuu, myöskin minun haudallani lauletaan. Kuihtuneetkin kukat kertoo nyt tosi elämää. Ei kukaan enää kerro, miten täällä kuljin, kuinka sinäkin. Kuihtuneet on kukat haudalla, ne kertoo jotakin. Ei toiset muista ehkä, mutta me muistamme ikuisen. Kuihtuneet on kukat haudalla, mut toivo meillä on, et eräänä nyt päivänä, kun omat kukat kerran kuivettuu, silloin voimme kohdata nyt jälleen olla ystäviä, voimme jakaa ilot surut ja kohdata sen kaiken mikä vaan. Mikä meille on nyt siellä jossain kerran varattu, me tahdomme nyt toivon pitää, siitä voivat muistot elää taas. Kuihtuneet on kukat haudalla, mut mieli muistaa sen, mitä ihminen ei koskaan voi unhottaa, kun saa rakkauden. Rakkauden.